Olet tulossa leikkaukseen tai toimenpiteeseen. Tämän videon tarkoituksena on ohjeistaa sinua, kuinka valmistaudut toimenpiteeseen kotona. Olet saanut kutsukirjeen kotiisi, noudatathan kirjeessä saamiasi ohjeita. Hoidossasi toteutetaan eräs toimintamallia, jonka tavoitteena on nopea, turvallinen toipuminen ja kotiutuminen toimenpiteen jälkeen. Hoitohenkilökuntamme on mukana tukemassa sinua. Olet kuitenkin itse avainasemassa hoidon onnistumisessa. Säännöllinen liikunta on hyvä tapa parantaa toimintakykyä ja terveyttä. Hyvä peruskunto edesauttaa leikkauksesta toipumistasi. Ennen leikkaukseen tuloa voit liikkua normaalisti. Merkittäviä terveysvaikutuksia saadaan aikaan säännöllisellä ja reippaalla liikunnalla, arkiliikunnalla ja muulla fyysisellä aktiivisuudella sekä perinteisellä kuntoliikunnalla. Arkiliikuntaa on esimerkiksi työmatkapyöräily, koiran ulkoilutus sekä kaupassa käynti pyöräillen tai kävellen. Hyviä kestävyysliikunnan muotoja ovat pyöräily, sauvakävely, uinti tai hiihto. Valitse itsellesi mieleisin vaihtoehto, jotta liikkuminen on mielekästä. Kuntoliikuntaa voi harrastaa esimerkiksi käymällä kuntosalilla tai ryhmäliikunnassa sekä tekemällä raskaita pihatöitä. Lihaskuntoa harjoittavaa liikuntaa tulee harrastaa 2-3 kertaa viikossa. Lihaskuntoharjoituksen tulisi muodostua 8-10 liikkeestä. Yhtä liikettä voi tehdä 1-3 sarjaa, joissa kussakin 10-15 toistoa. Kuntosalit tarjoavat myös asiantuntevaa ohjausta turvalliseen liikkumiseen. Jos et ole aikaisemmin liikkunut, niin aloita liikunta maltillisesti. Päivittäisen liikuntasuorituksen voi alussa jakaa pienempiin osiin. Esimerkiksi puolen tunnin suorituksen voi jakaa 3-10 minuutin suoritukseen. Arki- ja hyötyliikuntaa voit toteuttaa pieninä palasina aina kun voit, niin vapaa-ajalla kuin töissäkin. Leikkauksen jälkeen toipumisvaiheessa päivittäinen rauhallinen kävely on sopivaa liikuntaa. Aktiivisen elämäntyylin ja liikunnan lisäksi on tärkeää saada riittävästi palauttavaa unta. Palauttava uni tukee elimistön normaalia toimintaa ja ehkäisee esimerkiksi tulehdustiloja. Keskimääräinen aikuisen ihmisen unen tarve on noin 7-9 tuntia. Jokaisella on kuitenkin oma yksilöllinen unen tarpeensa. Kun heräät aamulla virkeänä, tiedät nukkuneesi riittävästi. Voit parantaa unesi laatua ja pitkittää yöuniesi määrää, esimerkiksi sulkemalla älylaitteet ajoissa ja rentoutumalla iltaisin. Mielialasi pysyy hyvänä ja aivot tarkkaavaisina, kun nukut hyvin. Ennen leikkausta sinun on pyrittävä mahdollisimman hyvään ravitsemustilaan edistääksesi toipumistasi. Riittävällä ravitsemuksella elimistösi vastustuskyky paranee, toimintakykysi pysyy hyvänä, haavojen paraneminen nopeutuu ja yleiskunto paranee. Säännöllinen ateriarytmi on tärkeä osa tasapainoista ruokavaliota. Terveellinen ruokavalio on kokonaisuus, joka koostuu terveellisistä ja ravinnerikkaista ruoka-aineista. Suosi kasviksia, täyshyvää viljavalmisteita sekä sopivissa määrin liha- ja maitotuotteita. Ennen leikkausta kiinnitä huomiota riittävään proteiinin saantiin. Proteiinia saat muun muassa kalasta, kanasta ja kananmunista sekä siemenistä ja pähkinöistä. Tasapainoinen mieliala auttaa leikkauksesta toipumisessa. Henkinen kuormitus sekä mahdollinen pelko aiheuttavat jännitystilan kehosi ja voivat heikentää toipumistasi. Sinun on hyvä kertoa ja puhua leikkauksestasi ja siihen liittyvistä peloista jollekin. Se lievittää stressiä ja auttaa käsittelemään asiaa. Alkoholin käytöstä tulee pidättäytyä vähintään 4 viikkoa ennen leikkausta, sillä alkoholi lisää leikkaukseen liittyviä riskejä. Tupakka, sähkösavukkeet ja nuuska lisäävät merkittävästi leikkauksiin liittyviä haittavaikutuksia. Leikkaushaavan tulehdukset ovat 75% yleisempiä tupakoivilla kuin tupakoimattomilla. Lisäksi riski laskimotukoksiin on tupakoivilla merkittävästi suurempi. Tupakointi kannattaa lopettaa 1-2 kuukautta ennen toimenpidettä. Muistathan kuitenkin,
että jo tupakoinnin vähentäminen edes auttaa toipumistasi. Tupakoinnin lopettaminen kokonaan tukee leikkauksen onnistumista ja nopeaa toipumista ja on merkittävin toipumistasi edistävä yksittäinen tekijä. Liikunnallinen elämäntyyli, terveellinen ruokavalio sekä päihteettömyys edesauttaa hyvää hoitotasapainoa. Mikäli perussairautesi ei ole hoitotasapainossa, ota yhteyttä yksikköön, jossa sairauttasi hoidetaan. Perussairauksiesi hoitoon tarkoitettuja lääkkeitä saatetaan tauottaa ennen leikkausta. Lääkkeiden tauottamisesta saat erillisen ohjeen. Jos käytät omega-3-valmisteita tai muita luontaistuotteita, muista jättää nämä valmisteet ottamatta vähintään 2 viikkoa ennen leikkaustasi. Jos hammastarkistuksesta on kulunut yli 2 vuotta, siellä olisi hyvä käydä ennen leikkausta. Leikkausta edeltävänä iltana tai leikkauspäivän aamuna peseydy huolellisesti. Kiinnitä erityistä huomiota leikkausalueeseen, nivusiin ja napaan. Varmista, että leikkausalueen iho on ehjä. Peseytymisen jälkeen pukeudu puhtaisiin vaatteisiin ja vaihda sänkyysi puhtaat lakanat. Poista mahdolliset kynsilakat tai rakennekynnet ja jätä korut, kellot ja lävistykset kotiin. Muistathan, että hajusteiden ja meikkien käyttö on hygieniasyistä kiellettyä tullessasi leikkaukseen. Pakkaa sairaalaan mukaan omat hygieniatarvikkeet, puhelin, jalaturi sekä mahdollinen CPAP-laite. Otathan mukaan mahdollisesti käytössä olevat silmätipat, astmasuihkeet, insuliinit sekä harvinaiset lääkkeet. Kotiutumista varten on hyvä ottaa vatsaa puristamattomat vaatteet mukaan. Sinun tulee olla syömättä 6 tuntia ennen sairaalaan saapumista. Mikäli ravinnottaoloa ei ole noudatettu, leikkaus voidaan joutua perumaan. Jos sinulle on määrätty, niin nauti leikkausta edeltävän illan aikana 1 pullo hiilihydraattijuomaa, jota voit käydä ostamassa apteekista. Hiilihydraattijuoma Providextra on hiilihydraattipitoinen valmiste, joka auttaa elimistöä selviytymään leikkauksesta johtuvan paaston yli. Juoma tulee nauttia hitaasti noin 15-30 minuutin aikana. Mikäli sinulla on diabetes, ei juomaa tule nauttia lainkaan. Jos sinulle on määrätty, niin nauti vielä leikkauspäivän aamuna 2 tuntia ennen leikkausta 1 pullo hiilihydraattijuomaa. Muutoin sinun tulee olla ehdottomasti syömättä ja juomatta. Lääkkeiden otosta olet saanut erillisen ohjeen, noudatathan sitä. Huomioithan, että kutsukirjeessä oleva aika on sairaalaan saapumisaika, eli ilmoittautumisaika, ei leikkausaika. Muistathan, että olemme tuoksuton ja savuton sairaala. Älä tule sairaalaan omalla autolla, pyörällä tai moottoripyörällä. Ajoneuvolla ajaminen on kielletty 24 tuntia leikkauksen jälkeen. Huomioithan, että leikkauksen jälkeen sinulla on nostorajoite, joten tulet tarvitsemaan kotona apua. Mieti siis jo valmiiksi sopiva henkilö, joka voi esimerkiksi käydä puolestasi kaupassa ja auttaa sinua leikkauksesta toipumisessa.